riktigt glatt och heja på. Jag är så het, kan ingen svalka mig. Aldrig att jag klarar det här. Så het, kan ingen svalka mig. Ta hand om mig när jag faller, jag ramlar omkull. Fatta att jag inte faller för att jag är full. Here's to the finest crew in Starfleet. Engage. Captain Jean-Luc Picard of the USS Enterprise. Captain Jean-Luc Picard of the USS Enterprise. Make it so. Make it so. Make it so. Make it so. The first duty of every Starfleet officer is to the truth. Scientific truth, or the historical truth, or personal truth. It is the guiding principle on which Starfleet is based. And if you can't find it within yourself to stand up, tell the truth, you don't deserve to wear that uniform. This is becoming a speech. No niin, mä oon mennyt tekee remonttia Klasulle. Teidän nyt tultiin tekee reppaa. Tänne rakennusmiehet tuli nyt rakentamaan. Kyllä me tultiin nyt laittamaan sun koti uusi. No kyllä tää kaipaaskin vähän niinku peruskorjaus. Kyllä tää on vähän sen näköisessä kunnossa. Vapaat kädet. Ilman muuta. No eikö vaan mennä sisään? Mikä on niinku ensimmäinen homma, mitä tehdään? Pitäis olla putkiremontti. Joo, no sen putket on huonossa kunnossa. Se on ilman muuta viemärit uusiksi kyllä. Töihin vaan sitten miehet, ei tässä mitään. Niin. Töihin. Captain Jean-Luc Picard of the USS Enterprise. Captain Jean-Luc Picard of the USS Enterprise. Make it so. Make it so. Make it so. Eli tää pitäis, kuten Roosa, mun mielestä tää pitäis niinku ensin piikata auki tää kaakeli. Joo, jos ja me sitten aletaan piikkaa sitä, niin Mut se pitää tulla vähän melua, että jos Klasu menisi tonne Meiks me nyt niinku... toiselle puolelle. Joo, mä just käyn. Voidaan näitä kuulosuojaa. Sulle se Joni sen oven, kun sä tulet täältä. Musta tuntuu, että... Me ollaan nyt valmiin, mutta nää jää kyllä käteen. No kyllä näillä käyttöjä löytyy. Mennään nyt kattoo. Joo. Tervetuloa, täällä on vähän demontoitu täällä. Joo, tähän vaikuttaa. Pieniä kukkia. On! Ai että, tää on nyt hetkinen, mulla ei käteenkin yksi kukka, mutta tämähän antaa väriä meidän, kun... Ja tuolla on... Mä kun laulelen suihkussa, niin mä katselen näitä kauniita kuvia. Siinä on kirahvia ja koiraa, on ihan värikästä. Kiva, olen oikein tyytyväinen. Otetaanko ryyppä? Vähän semmoista väriä meille elämään. Mitkä ovat intohimosi? Mä tykkään kukista ja vedestä ja ihanaa kun pääsen... Mitä sinulle tulee mieleen omista abiturienttiajoistasi? Sanoitko kova känni ennen kirjoituksia? Semmonen mulle tulee mieleen. Yritätkö usein viikoittaisen alkoholisuosituksen? No en mä nyt usein, mutta joskus kun on iloinen mieli, niin sitten mä vähän muutama siinä penään. No niin, pikkumussukat, tervetuloa tänne puuhanurkkaukseen. Tänään me katsotaan, että mitä tämmönen raksamies syö. Aperitiiveksi valmistamme hotdogia ja miehujäätä ja sitten pääruokana on HK Blöötä ja meillä on jälkkerinä suklaisa kermajäätelö. Sitten rakennustyö meille on myös hyvin tärkeää nämä hiilihydraattitasapaino.
ylläpitoja. Ei saa verensokeri yllättää, että tummanpuhuvat purkit, jota saa niistä hyvin varustetuista ruokakaupoista, niin tunnin välein kun nappailet tämmösen, niin luulis, että pysyy sokerit ylhäällä ja hyvä mieli. No niin, ja me aloitamme tästä HK-blöön grillaamisesta. Laitetaan rohkeasti makkara sinne liekkeen keskelle katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Siirrymme seuraavaan makkara valmistusmenetelmään, joka on gratinointi. No niin, ja seuraavaksi me paistelemme tätä HK-blöön tuolla rypsiöljyssä. Laitetaan vaan nakki sinne sekaan ja odotellaan, että se saa tommosen kullankeltaisen värin pintaan. Oho, nyt meillä on pieni hätäkin täällä keittiössä, kun vähän syttyy kaikki öljyt palamaan. Ja nyt viedään nopeasti ulkotiloihin. Pitää sitten muistaa olla varovainen näiden öljyjen kanssa, etteivät syty palamaan tuolla. Nyt kun ollaan näistä pienistä kriiseistä selvitty, niin on aika tehdä viimeinen lämmin ruoka. Tässä meillä on tämä hot dog, eli nakkisämpylä. Laitetaan suht lämpimäksi ja... No niin, nyt alkaa jo savu tulla, se on aina merkki siitä, että on hyvin paistettu. Täältähän on nätin näköiset sämpylät ja sinne makkaran väliin. No niin, ja nyt me teemme tämä mehujään. Siellä käytetään tätä Marlin Vitalia kuitupohjainen. Muista poistaa pilli tästä. Heitetään se tänne meidän kulhoon. Noin. Ja haetaan täältä tämä salainen ainesosa, nestemäinen typpi. Sitä kaadetaan tonne. Tää on 200 asteista pakkasella. Sen pitäisi hyvin nopeasti toi jäädytellä. Sieltä kuuluu se perinteinen sihinä. Niin, ja siinähän meidän valmis tuote sitten onkin. Sahataan poikki. Sieltä vähän olisi saanut olla kauemmin ja enemmän. Hyvin kylmää kyllä on tämä neste. Tämä voi vaikka täältä sisältä juoda. No niin, ja nyt meillä on vuorossa tämä grande finale, eli tämä kermaisa suklaajäätelö. Ne heitetään vähän kuohukermaa. Järeähkö sähkövatka, jolla vatkataan tuo kerma. Nyt maito. Sitten lorotellaan vähän tänne sekaan sokeria. Sitten on tämä Fazerin suklaa, josta saadaan se maku siihen. Ja taas otetaan tämä kaverimme typpi täältä ja jäätelöannokseen. Siellä tulee nopeasti viilehtä. Puhalletaan vähän, että nähdään, että mitä siellä tapahtuu.